Moikka kaikkia, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mennään taas videopostauksen muodossa ja itse asiassa kyseessä on useamman päivän video. Mä tuun laittaa tälle videolle paljon materiaalia tallilta ja se on syy, minkä takia mä aloitan tän tänään lauantaina, koska heti huomenna aamulla startataan koulukisoilla ja ne on niin aikaisin, että mä en välttämättä ehdi selittää siihen alle kauheasti mitään, niin ajattelin aloittaa tällään edellisenä päivänä, jotta saadaan nämä alkuhässäkät pois ja päästään huomenna keskittyä suoraan kilvan ajoon ponin kanssa. Mennään siis tosiaan Reiskaponin kanssa koulukisoihin. Ja sen lisäksi huomenna hypätään kolmella eri hevosella, mikä tulee olla tosi hauskaa. Tähän videolle tulee mukaan myös vähän hevosista poikkeavaa materiaalia. Nimittäin taustalla näette mun huoneen, joka on ollut basically 2 vuotta tän näköinen. Ja nyt sille olisi aika tehdä jotain, koska haluan muutosta ja haluan vähän muuttaa ton huoneen järjestystä. Tähän mun huoneen stylaukseen liittyen on teillekin hauska juttu. Nimittäin tää video on tehty yhteistyössä Desenion kanssa. Ja te saatte alennuskoodin 40% ja mä laitan sen tonne alas ja päivämäärät ja linkit. Ja sitä voi hyödyntää aloitessaan, jos on tarvetta uudistaa huoneen ilmettä. Mä oon itse asiassa värvännyt mun isäpuolen ja äidin tänne laittamaan taulut paikalleen, koska voin myöntää sen, että yksikään taulu täällä ei ole meikäläisen seinälle kiinnittämä, vaan ne on porannut seinään ihan joku muu, koska muuten ne eivät tuolla seinällä olisi. Mulla ei todella ole sellaista taitoa, että pora pysyisi kädessä tai että ne seinät pysyisi ehjänä sen jälkeen, kun mä olisin kokeillut seiniä porata. Mä oon siis ollut tänään jo töissä. Mulla oli työpäivä täällä lauantaina. Hämmentävää, mutta oli kuitenkin. Ja ruokatunnin käytin siihen, että kävin ostamassa joululahjoja. Ja aion tehdä joulukalenterit. Mutta kello tikittää, 9:ltä menee tripla kiinni. Mä lähden nyt hakemaan mun Marimekon ostoksen triplasta. Ja siitä menen sitten Marjaniemeen Millan luokse istumaan iltaa hetkeksi aikaa ennen kuin huomenna mennään kisoihin. Joten palaamme huomisen puolella. Ihanaa, kun oot mukana tässä videossa. Olimme oikeassa, nimittäin sunnuntai on koittanut ja olen kisapaikalla. Ja en olisi kerennyt kuvata mitään tänään, joten ihan hyvä, että aloitimme jo eilen. Poni on täällä jo, just äsken sitä pidin hetken aikaa, laitoin kamat päälle. Täällä on kisavarusteet. Ja nyt menen kohti verryttelyä, käyn ensin vaan vessassa. Onhan tää ihan mieletöntä, kun on nämä ihmiset, jotka auttaa ja laittaa ponia kuntoon, niin itse voi vaan saapua paikalle. Mä sanon sen, että väsyttää aivan sairaan paljon. Se on oma vika ja sen takia siitä ei voi valittaa. Mä oon 2 yönä nukkunut 4 tuntia. Huonoja valintoja. Kiva, että mä täällä tämmöisellä kaksoisleualla pidän. Alakulmakuvat on best. Hyvä poni, nyt mennään verryttelemään. Ponin kanssa on nyt käyty rata. Kävelemme täällä kohti kenttää ja loppukäyntejä, loimi päällä ja muuta. Suoraan sanottuna, niin kuin ehkä tuosta radalta huomasitte, niin ei mennyt kovin hyvin. Verkassa poni oli tosi hyvää pätkiä, mutta ei koko ajan. Pätkiä se oli tosi hyvä ja sit se jännitty tosi paljon. Oli aika kuuro avuille ja sit mä jäin siellä siis vaan vetämään ja sit se oli lopputulos tuo mikä on. Mutta katsotaan mitkä on prosentit, vielä ei tiitä niitä. Hän on eri mieltä. Ollaan täällä nyt Emilyn kanssa kävelemässä loppukäyntä ja Bonella oli hirveän ikävä toisiaan. Nää täällä huuteli toisillaankin. Malika huusi Reiskalle. Reiska huusi sitten kun näki Malikan täällä. Radalla tosiaan niin poni pelkäs kulmaa, pelkäs vähän tuomaripäätyä. Ensimmäinen keskirovi me rikottiin laukalle, toista mä en uskaltanut sitten ratsastaakaan. Ja sitten kaikki voltit tehtiin semmosina koko vartalokääntymisinä. No joo. Siis olisi todella voinut mennä paremmin, mutta niin kuin sanottu, niin näitähän pitää vaan käydä näiden nuorten kanssa, ne tottuu eri paikkoihin. No! Mitä mä sain? No! Jaa! Me saatiin 64,8 mentiin luokan johtoon. Niin. No!
Hei, ei tästä. No niin. Juu, terve. Ei se musta ollut hyvä. No, hyvä poni. Nyt me otetaan ponilta, kunhan hän seisoo, niin varusteet pois. Koska on vielä 1,5 tuntia siihen, että päästäisiin ehkä palkintojen jakoon. Ja ne saa sitten olla trailerissa sen aikaa, kun ne on tässä nyt kävellyt hyvin loppukäynnit, että sitten jossain kohtaa saadaan palkintojen jakoon ehkä kutsu. Katsotaan, miten käy. On muuten ihan törkeen kylmä. Just istahdin tähän autoon. Kello on 10:30. Tuntuu, että kello olisi 3. Ihan hirveä pitkä päivä ollut. Mutta me ollaan nyt luokan kakkosia. 6 sijoittuu, 6 pääsee palkintojen jakoon, joten meidän pitää odottaa täällä nyt sitten. Otettiin ponit kyytiin, niin kuin tuossa äsken näitte. Ja lähdetään tuohon Novaan, kun se on tässä vieressä, niin siellä on lämmin kahvi ja mennään istumaan sinne. Äskeisestä inspiroituina, niin tultiin katsoa ihan oikeata kouluratsastusta. Hyvää päivää! Mä tulin inspiroitumaan, kun mä yritin äsken rytkiä itse, mutta ei se näyttänyt noin hyvältä. Miten se meni? No se meni mun mielestä huonosti, mutta se on kakkosena nyt. Nyt laitetaan poni, kun mä löysin baby wipesia, niin käytetään näitä. Hei poni! Mennäänkö me ehkä palkintojen jakoon? Poni oli 4. loppujen lopuksi. Hyvä reiska. Ei haittaa mitään. Hyvä reiska, se on sinun älä syö sitä. Ja nyt lähtee ponit kotiin. Päivän toinen varsinainen aktiviteetti oli Filippan ja Heron kanssa. He tuli tänne Novaan ja ensin mä hyppäsin Herolla vähän ja nyt Filippa meni loppuun sitten myös esteitä ja sai vähän hyvää fiilistä siinä. Joten tämä on nyt ohi, tämä aktiviteetti. Kello on tällä hetkellä 1:15. Tuosta on Tuovia, kun Tuovia ei tiennyt, että tämä joustopintali, niin Tuovia rupesi pintelemään niin pensapintelejä. Ja Arti nyt siinä tuomitsevasti katsoi, että ei nyt tällä tavalla tämä on. Täällä lupasin mennä tekemään puomitehtäviä. Hyvää päivää! Mikä meillä on bugi? Hyvä. Kovaa ajoa. Molemmilla on vähän vaikeet. Nyt on Sofialla laitettu ravipuomea, käyntipuomea ja ravipuomea. Kovaa ajoa vaan.
Siellä on nyt menossa senioreiden hallimestaruuden palkintojen jako televisiosta. Sali on nyt ohitse ja täällä ollaan tavaroiden kanssa. Tein ohjelman ja juoksin. Miten meillä menee? Oikein hyvin. Hyvä. Mä tulin nyt tosiaan tähän porukoille syömään, kun tässä ihan lähellä on Luhtojoki, mihin me ratsataan sitten 2 viikkoa hevosta tänään. Ja täällä on menossa inventaario. Äiti käy läpi sen nuoruusajan kuruja, joita se haluaa lahjoittaa mulle. Kuten huomasit ehkä, niin mä tosiaan kävin salilla. Ja moni ehkä saattaa miettiä, että minkä ihmeen takia mä lähdin salille, vaikka saattaa vähän väsyttää tai muuta, mutta siihen on 2 syytä. Ensinnäkin se, että mulla ainakin toimii se, että vaikka olisi vähän väsynyt olo, niin lähtee vaan liikkumaan. Ihan sama, mikä se liikunta on. On sitten kevyt kävely tai rankka treeni, vähän fiilistä riippuen toki, niin sen jälkeen tulee kyllä hyvä fiilis. Ja sen takia mä kannustan kaikkia, että vaikka väsyttäisi tai olisi semmoinen olo, että ei jaksa, niin kuin yleensä on, menee vaan sitten ulkoilemaan, vaikka kävelee vaan, koska siitä tulee hyvä fiilis sen jälkeen. Ja toinen on sitten se, että mun fyssari on laatinut sen ohjelman, joka mun pitäisi tehdä 3 kertaa viikossa. Ja jos mä sitä en tee, niin sitten mun tulee itsellekin huono fiilis, koska totta kai tavoitteisiin haluaa päästä ja näin päin pois. Niin sen takia kävin nyt siellä ja kyllä tuli hyvä fiilis sen jälkeen. Nyt sitten oikeasti ruokaa ja sen jälkeen taas tallille. Voin sanoa, että näytän aika ryytyneeltä tällä hetkellä ja sitä oonkin. Mä vaihoin siis, nauroin sitä, että onneksi ei tarvi käydä kaupassa, koska mä haisen hieltä hevosilta ja kaikelta mahdolliselta epämiellyttävältä monen normaalin kuolevaisen mielestä, niin siinä olisi ihmiset hämmentyneitä, kun mä siellä vetäisin. Vaihoin siis tallivaatteet ja paitsi on edelleen salihoustelassa. Mutta kattokaapa, mä näytän tässä teille samalla vähän täältä minun lapsuusajan juttuja. Vuonna 2009 mä maalasin tämmösen vähän epäsopusuhtaisen hevosen. Ja sitten tuo minun siskon tekemä. Ja tässä minun kannel, kun soitin kannelta aikana. Noniin, heippa! Pysykää miehinä! Moro! Tuut sä töihin ensi viikolla? Ok, en mäkään. Heippa! Voin kertoa, että tossa kun lämmimässä söin päivän ensimmäisen oikeasti vähän ison aterian, siis söin ihan överi. Niin nyt on vähän semmonen olo, että olisi ihan kiva köllättää sinne sänkyyn sen sijaan, että menee kylmään talliin laittamaan hevosta kuntoon. Kello on siis 6:30, lähdetään nyt ratsastaa Luhtikselle ja sitten kotia kohti. Mulla on 2 hevosta siellä. Mä en varmaan ota tätä kameraa ihan hirveesti esiin, katsotaan, kun Mörtöllä on reipas. Eilisen kuvaukset jäi kesken siihen klippiin, mitä näytin tuossa edellisellä kerralla sen jälkeen kuvannut, koska kävi tämmönen hauska pieni sunnuntai-illan muutos ohjelmaan, että meikäläinen kävi sairaalassa. Nyt on tosiaan maanantai-päivä, mä oon just lähes hakemaan lounasta Triplasta ja meikäläinen tipahti alkuraveissa hevosen selästä pienen rodeo-esityksen seurauksena ja tuli vähän semmoinen tunne, että nyt oon fiksu aikuinen, enkä kiipeä takas selkään, saati mene toista hevosta perään, vaan lähden käymään ensin lääkärissä katsomassa, että sattuko mua takapuoleen, koska mä tulin siis takapuoli edellä maahan, ja koska takana on vamma, paha vamma selkään, alaselkään kohdistuneena, niin halusin olla 110% varma ennen kuin menen sitten uudestaan hevosen selkään, että siellä ei ole mitään mennyt. Tästä syystä johtuen sitten kävin päivystyksessä ja kuvattiin mun alaselkä, tai lähinnä, en mä tiedä mitä kohtaa siellä kuvattiin, vissiin alaselkä ja lantarankaa ja häntäluuta. Ei ollut mennyt mitään, eli hyvä fiilis siltä osin, mutta sanotaan näin, että tällä hetkellä oon todella jumissa, koska tulin siis takapuoli edellä tosiaan maahan. Ja se oli tosi nopea käynti siellä päivystyksessä, ei mennyt edes tuntia, ehkä joku 40 minuuttia kaikkinensa ja hirveän hyvää ja asiantuntevaa hoitoa sain, josta olen tosi iloinen. Ja nyt sitten täällä ajattelin lähteä vähän kävelemään, koska kotona on ollut koko päivän tekemässä töitä, enkä ole liikkunut yhtään. Ja nyt sitten ajattelin, että kyllähän tää ei tää ole niinku mikään kipeä tai muuta. Ja on kerännyt kävellä 50 metriä tuosta kotiovelta ja todettakoon, että sattuu takapuoleen. Ja niin, tällaista tää nyt on. Onneksi ei sattunut pahemmin. Ja tosiaan, niin näitähän tippumiset kuuluu lajiin ja sille ei voi mitään. Ja sitä ei pidä mitenkään pelätä.
tai muuta, mutta kyllähän se nyt vähän otti päähän, kun meikäinen tuli sieltä alas alkuraveissa. Siis hevonen lähti vähän rodeuttaa ja sitten teki twistin käänty siinä ja mulla ei pysy siinä kohtaa tasapaino ollenkaan, vaan mä sieltä tulin alas sitten lavan kautta kiepsahtaen. Ja, mutta ei irronnut edes käsiohjista, tosiaan takapuoli edellä menin maahan ja siitä sitten nousin saman tien ylös. Ja, mutta joo, tämmöstä tää on. Mua myös huvittaa se, että tällainen 26 vuoden iän saavuttaneena, niin mua ei selvästi enää kauheasti kiinnosta, miltä mä näytän tai mitä mä teen, koska lähden kauppaan, kauppakeskukseen käymään ostamaan lounasta jumppavaatteissa ilman mitään meikkiä ja kuvaan täällä kadulla autojen ajaessa videoa. Mun kaverit tämän kysyy, että eikö mua nolota, kun mä kuvaan täällä tällä tavalla ylipäänsä julkisilla paikoilla. Niin ei, siihen on tottunut. Mutta maanantai. Ihana uusi viikko. Tästä tulee hyvä viikko. Illan seuraava operaatio on siirtää kaikki kamat täällä kämpässä ennen kuin aletaan laittaa tauluja paikalleen. Ja mun ajatus on se, että tuo sänky kääntyy tähän suuntaan. Tää lipasto menee tuonne oven viereen. Taulut lähtee pois, uudet taulut tulee tuohon, tuo lähtee pois. Ja katsotaan, miten se menee loppujen lopuksi. En osaa yhtään sanoa, miltä se näyttää. Ja täältä näette, mulla on varastossa odottamassa, tai varastossa kuin vaatekaapissa odottamassa kaikki nämä taulutarvikkeet. Mutta nämä me avataan sitten porukalla tuossa myöhemmässä vaiheessa, niin näette, mitä kaikkea mä oon valinnut. Sen verran. Hei, täällä on jotain. Vanhojen taulujen poisotto seinältä on nyt menossa ja mä pyysin, että Tuovi tuo tänne tuikkuja, niin nyt meillä on tuikkuja koko talveksi. Ja meille tuoda. Mä myös sanoin, että tuokaa läpinäkyvää karhulankaa, niin äiti sanoi, että sellaista ei ole, vaan se on siima. Niin se tuo sitten siimaa. Sitten me tehdään tomaattikeittoa tänään. Sofian piti tulla, mutta ei tullut. Ja Tuovi osti mun isäpuolelle berlinmunkkeja. Nyt on berlinmunkkeja sitten kaikille. Aha. Tämä on hyvä avauspuheenvuoro tähän esitykseen. Tuovi maasti meille 2021 kalenteri. Mutta nämä pitää nyt suunnitella vaan, että mihin nämä täällä laittaa. Siinä nyt on odottamassa, että saadaan ne seinälle. Tunnin päästä varmaan tulee mun porukat, niin sen jälkeen päästään asentaa tuohon johonkin. En osaa sanoa miten. Mutta siinä on nyt tauluja. Täällä on siis joka kuukaudelle omanlainen sivu. Ja tämän näköisiä. Musta nämä on hirveän kauniita. Haluatko, että mä esittelen nämä sulle? Koska tää on vasta vuoden 2021 kalenteri, niin me nyt laitettiin tähän kivoin kuva esille, elikkä December. Hyvä. Tää on nyt, kuulka. Aina vasta pitää tuon oven. Nyt tuli kaikki. Sofiakin löytyi paikalle. Hello! Joo. Mä yritin kuvata mun heppaa tekemässä porkkanajumppaa. Ai. Tää on 5 minuuttia sitä, että mä huudan sille, siirry, älä tee ilman lupaa. 60 senttiä. Joo, 60 senttiä. Tää on erittäin hyvä. Ensimmäinen on, sitten tulee seuraavaksi tää. Ja sehän laitetaan, jos sä pidät siitä kiinni, niin mä sitten sommittelen, kato tätä siihen alle, kun nää tulee siihen. Anna mennä. No kato, miten siinä on ihan tämmönen dieettiversio pähkinästä. No nyt meni liikaa, mutta ei se. Siis kuka on laittanut nää pyykkit? Minä. Just mä tiesin. Kyllä arvostelee. Negatiivinen tunnelma on nyt täällä. Tässä laitetaan nyt pöytäkoreeksi. Mutta kun ei oo enempää kuin 4 tai 2 penkkiä, niin sitten tähän tulee Tuovia mun huoneesta ja sitten tommonen. Sitten laitetaan yksi sohvapöytä tänne, missä voi istua. Nyt on viimeisen päälle taulussa. Miten laittaa sitten ne teipit? Joo, mä laitan kaikki muut, mutta nyt on kyllä vähän vinossa tuo. No. Meillä on täällä myös kaikki ruoka valmiina. Ja seuraavaksi laitetaan syömään. Ihanaa. Siis mä tykkään ihan tosi paljon. Mutta toisaalta se voi olla ehkä se, että kun tätä on kattonut niin monta vuotta sillä samalla, niin. Niin tää on semmonen fresh on, kaikki on. Harjaan sitä, kun ei voi syödä vielä ennen kuin on kuvattu kaikkia. Älkää sit, negatiivinen tunnelma on täällä. Ja täältähän se lopputulos sitten näyttää. Vähän erinäköiseksi tuli tää. Ja en tiedä teistä, mutta kyllä mä oon ainakin sitä mieltä, että tää on paljon parempi kuin se edellinen. Tästä tuli jotenkin tosi paljon
pidemmän ja tilavamman näköinen tästä huoneesta. En mä tiedä, mistä se johtuu, mutta jostain syystä. Tämä on kyllä varmasti ollut yksi sekavimmista videoista, mitä mä oikin tehnyt. Tässä on monelta päivältä materiaalia, mutta on vaan tullut monelta päivältä fiiliksiä. Tänään on tosiaan tiistai. Täällä työpäivää viettelen etänä kotona. Meillä oli eilen ihan todella hauska ilta koko porukoitten ja kavereitten kesken. Täällä syötiin hyvin. Tehtiin nää mun huoneen kaikki muutokset, taulutaettiin seinälle, tavarat vaihto paikkaa ja nyt on ihan erinäköinen kämppä. Jos haluatte, niin voitte kommentoida tonne alas, että kumpi oli parempi, aiempi vai tää uusi versio tästä mun huoneesta. Tätä video oli ihan mahtava kuva tää, mulla oli tosi hauskaa. Saatiin aika paljon erinäköistä materiaalia. Oli sisustusjuttuja, oli heppajuttuja paljon. Sitten oli vähän onnettomuuttakin välissä, tippuminen ja siitä fiilistelyä. Ja itse asiassa tällä hetkellä syön aika paljon särkylääkettä, niin ei oo takamus kipeä, mutta aina jos jätän ottamatta särkylääkkeen, niin kyllä tuntuu. Eli aikalainen tälli sinne kyllä tuli, mutta tosiaan röntgenkuvissa ei näkynyt mitään ja siitä lausuttiin röntgenhoitajan, vai mikä se sana, radiologi, joku tämmönen. Niin hänen lausunto tuli kanssa, siellä ei ollut mitään. Eli säikähyksellä selvittiin. Voin kyllä myöntää, että vähän säikähin, koska tuli ensimmäisenä sellainen fiilis, että ei kai taas mene jotain selästä tai jostain muualta, mutta onneksi ei. Ja kannattaa tulla takapuoli edellä maahan, niin häntä luu on ainoa, joka ottaa siinä kohtaa osuma. Tänään hommat jatkuu vielä valmennuksen merkeissä, mutta mä en ota teitä sinne enää mukaan, vaan tää videopostaus loppuu tähän, koska muuten tää olisi aivan liian pitkä. Jos sä tykkäsit näistä tauluista ja tästä mun huoneen luukista, niin Deseniolla on tosiaan nyt 3 päivän ajan teille alekoodi, joka on 40%. Ja se alekoodi löytyy tuosta videon kuvauksesta ja siellä on linkki myös heidän sivuille. Ja kiitos Deseniolle näistä mahtavista tauluista. Nyt täällä on taas ihana viettää joulun aikaa ja joulun odotusta. Mä oon semmonen jouluihminen, että okset pois, täällä on taas sun koko päivän joululaulut ja ihmiset miettii, että lopeta Aada. Mä jatkan nyt työntekoa ja päästän teille tekemään kaikkea muuta. Ihana, kun sä olit mukana tässä videossa. Me jatketaan seuraavan videon parissa ja siihen asti heidoo!